Lukulumo on kuva- ja äänikirjapalvelu, joka yhdistää lukemisen, TVT-taidot ja monikielisyyden. Lukulumo tarjoaa myös monikielisille oppilaille erinomaisen oppimisympäristön. Lukulumossa S2-oppijoille on erittäin hyvää se, että siellä saa myös omaan äidinkieleen tukea. Löytyy useita kirjoja useilla eri kielillä. Lisäksi Lukulumossa voi opiskella suomen kielen ääntämistä hyvin, koska kuulee ääntämisen mallin ja voi ääntää mukana lukijan kanssa. Ja erityisen hyvää on se, että lukunopeuden voi säätää. Kun kuulen vieraan äänen, palaan nopeasti äidin turvalliseen seuraan.